Wij zijn bijna klaar om eraan te starten. De eerste oefening in deze laatste finale alweer bij de vrouwen. Straks volgt er nog een mannenfinale natuurlijk, die aan het rek. Misschien interessant om te weten, aan de sprong en aan de brug gaat het om moeilijkheid en uitvoering. Aan de grondoefening en ook aan de balk komt daar nog een artistieke component bij. Seems like we are ready for the first exercise on women's. Näin lähdetään sitten seuraamaan tämän vuotisten MM-kilpailujen viimeistä telinefinaalia naisten puolelta, ja sen aloittaa Yhdysvaltain Charlize Jones. Siinä kaunis kyykkypiruetti. Kaksikierteinen tuplavoltti kerien. Se on peräti H-osa eli 80 arvoinen osa täällä naisten permannolla. Eteen koko kierteestä tuplavoltti perään. Haetaan näitä yhdistelmähyvityspisteitä, jolla saadaan sarjan vaikeusarvoa korotettua. Näiden vaikeusosien lisäksi tuomarit kiinnittävät huomiota luonnollisesti tähän suorituksen puhtauteen, mutta myöskin sen taiteellisuuteen. Siinä samankaltainen kerien tuplavoltti tällä kertaa yhdellä koko kierteellä. Ja täällä taiteellisuutta Charlize Jonesilla on enemmän kuin monella muulla Yhdysvaltojen maajoukkueen urheilijoilla. Oikein kaunis tällä kertaa onnistunut permantosarja. Hänellä on kilpailu aiemmissa vaiheissa ollut jonkun verran pieniä ongelmia permannolla. Tällä kertaa oikein kaunis finaalisuoritus. Pakko kysyä, Sari, mitä mieltä olit tuosta musiikista, mikä Jonesilla tässä oli? Hänellähän oli tämmöinen rauhallisempi musiikki, kun usein on hyvinkin teräviä, energisiä musiikkeja permannolla. Minusta se sopii hänelle, tai ehkä ei nyt muita voimisteluja pidemmälle, mutta esimerkiksi Bilesia jonkun verran pidemmälle urheilijalle, jolla on ulottuvuutta käyttää tällaiseen eleganttiin, venyvään suoritukseen. Toki toivoisin, että hän vieläkin enemmän eläytyisi tähän suoritukseensa, jota tämän kaltainen hieman hitaampi musiikki ehkä edellyttäisi. But it's not just about the tumbling. Here, showing that full twisting double back somersault. That was the final tumbling pass. Permannollahan haetaan erityisvaatimus, vaaditaan